No niin, Jörgen Jonsson eli Jesse Lindsten. Nyt on joulupelit alkamassa, niin millä taktiikalla lähdetään voittamaan tuo sininen joukkue? Me lähdetään antaa kova paine, niin kuin coach tuossa just äsken sanoi. Ja annetaan ei anneta mitään ilmaiseksi. Me ei anneta mitään ilmaiseksi. Mikä on valkoisen joukkueen vahvuus tänään? Mikä erottuu sinisestä joukkueesta? Niin? Ihan selvästi luistelu, se on meidän vahvuus. Meillä on aika jyyrä porukka, niin sillä lähdetään. Niin mä katoinkin, että tuo Turkka on teidän joukkueessa, niin luistelu on varmaan vahvuus. Kyllä. Ja löytyy vielä myös toi päävalmentaja Jarno Mensonenkin löytyy sieltä. Et ihan varmasti löytyy jalkaa tänään. Et sillä lähdetään. Kunhan nyt ei vaan sattus mitään. Kiitos tästä. Kiitos.